yläkoululaiset kilpailevat itseään ja naapurikouluja vastaan. Keväällä alkaneessa kampanjassa yläkoululaiset on haastettu treenaamaan lihaskuntoa, josta on hyötyä myös kaiken huipentavalla taistoradalla. Viime vuonna voitostikin saatiin... Sähköt lähtee talosta nyt. Iskä. Hyvä. Se meni tosi hyvin. Oletko muuta kerinyt siitä soittelemaan? Minä olen Pasi Karosto ja elelen täällä Liperissä Ylämyllyllä ja olen kirjoittanut tämän suomalaisen selviytymisoppaan ja muutenkin harrastan tämmöistä selviytymis- ja varautumisasioiden miettimistä. Perheessä kuuluu vaimo Jonna ja 4 tytärtä, Heidi, Hanna, Jenni ja Julia. Ikähaarukka on 6 vuodesta 15. Se vaan, että pikkusen terävämmin puhallat sen äänen alkuun, niin silloin ei tule sitä tuhinnaa siihen alkuun. Mutta muuten sehän menee tosi hyvin. Kaikki lähtee siitä, että on halu lähteä tutustumaan tähän aiheeseen ja ottaa selville semmoisia taitoja, mitä kuvittelisi tarvitsevansa. Ja sen jälkeen, kun se on lähdetty ottamaan selville, että mitä taitoja halutaan, lähdetään sitten opettelemaan niitä ensin vaikka teoriassa ja sen jälkeen sitten se käytäntö on myös vähintään yhtä tärkeä. Elämä helpottuu huomattavasti esimerkiksi tämmöisen sähkökatkon aikana tai jonkun vedenjakeluhäiriön aikana, koska on itsellään jo valmiita toimintamalleja, että miten pystyy selviytymään siitä tilanteesta. Ja sen takia kannattaisi ajatella etukäteen näitä asioita, että saisi itselleen semmoisen mallin, kuinka toimia, jos kaikki ei sujukaan niin kuin pitäisi. Kotivara on semmoinen varanto elintarvikkeita ja muita tarvikkeita, millä selviää 1 viikon omatoimisesti. Yleensähän kotivaraan mielletään lähinnä nämä elintarvikkeet, mutta se tosiaan käsittää myös kaikki juomavedet ja sitten mahdolliset vaihtoehtoiset ruoanlaittotavat ja niiden polttoaineet, työkalut ja ehkä myös yöpymisvälineet. Meillä on iso perhe ja tämä on ihan luontevaa, että kaapista löytyy aina kaikkea ja paljon leivotaan ja tehdään ruuat itse, niin kaikki tarvikkeet on hyvä kyllä, että ne löytyy täältä. Viran oma suositus on se, että niitä elintarvikkeita olisi viikoksi. Meillä on 6 henkeä perheessä, siitä lähdetään latomaan vaikka siinä olisi periaatteessa 2 päivän tarpeet makaronia, voisi olla 3, 4 päivää, 6 päivää. Otetaan nyt vaikka tuommoinen paketti sitten viimeisestä. Pelkkä makaronihan sinänsä ei kovin kummasta ateriaa tee, mutta siihen jos lähdetään laittamaan sitten lisää näitä muutakin leivän päälle kuin ylähuuli tonnikalalla tai vastaavalla, niin ja tässä nyt oikeastaan tuo lihapuoli on vielä aika vajavainen, mutta niitä on nyt tuolla pakastimessa, että niitä ei sen kummemmin lähdetä kaivelemaan. Sitten jos ajatellaan esimerkiksi vettä, tarvitsisi semmoinen 30 litraa jopa päivässä. Paljon se on viikossa, niin se on jo aika paljon. Oma varautuminen on lähinnä tämmöinen joku yhteiskunnallinen tavallaan lakkotila tai sitten joku tämmöinen sähkön tai vedenjakeluhäiriö. Uskoisin, että semmoinen reaalinen uhka voisi kestää maksimissaan ehkä jonkun kuukauden verran ennen kuin sitten taas nämä yhteiskunnan rakenteet toimii. Jos miettii esimerkiksi vaikka jotain tämmöistä Nokian vesikriisiä, mikä oli joku vuosi takaperin, niin se otti oman aikansa ja se aika pitää tulla toimeen sitten mielellään omin voimin. Ei ole koskaan testattu, että miten pitkään omilla näillä varannoilla selvittäisi. Mutta jos säännöstelemällä mennään, niin kyllä me veikkaisin, että se 2 kuukautta on lähellä. Mutta jos siitä halutaan mennä pitemmälle, niin silloin pitäisi lähteä keksimään jo leivän jatketta jostain muualta. Että sitä varmaan istuttaisiin tuolla pilkillä aika tiiviisti siinä vaiheessa sitten.
nuoret sukupolvet ei oikeastaan tiedä mitään tämmöisistä niin sanotusta pahoista ajoista. Että meillä kaikki tosiaan toimii, että yhteiskunta toimii ja yhteiskuntarakenteet. Kaikkea mitä tarvitaan saa kaupoista silloin kun haluaa, jokaisena arkipäivänä tai viikonloppuisinkin. Aina puuttuu jotain, että joka vuosi ilmestyy uusia kivoja kuvastoja, mistä löytyy semmoista, mitä olevinaan taas tarvitsee. Siinä vaiheessa, kun rupesi näitä kaasunäämäreitä tulemaan, niin silloin kyllä alkoi jo pitkä katse olla, että joskohan tähän vedettäisiin raja. Tässä on yksi tämmöinen portatealusvarasto esimerkiksi, mihin on kasattu nyt tämmöistä perusvarustetta, mitä nyt on vuosien varrella kertynyt. Erilaisia retkikeittimiä, astiastoja, tulentekovälineitä, kynttilöitä ja radiopalaisin yhdistelmä, hypotermiapeitteet, GPS, vedenpuhistin, selviytymiskeksiä, tulentekovälineitä lisää ja aktiivihiiltä, reppuja, otsalamppuja, telttavalaisin, puukkoja, teräaseita. Kaasunamareitakin on näitä vanhoja armeijan malleja. Periaatteessa nämä on ihan käyttökelpoista tavaraa vielä tänäkin päivänä, kun katsoo, että täällä ei ole vaan mitään pykimiä näissä kumissa sitten. Tässä lähelläkin on junarata ja iso valtatie, että siinäkin joku kemikaalivaunu keikahtaa sitten nurin ja tuulen suunta, jos sattuu sopivasti, niin kyllä se saattaa siltä tullakin. Että ruuissahan on sitten, jokainen ottaa niitä vähän oman makuunsa mukaan. Sitten mulla on nyt täällä retkiruokia, koska niillä nyt on muutakin käyttöä sitten ja kuivanlihaa esimerkiksi. Hyvin kevyitä, että muutaman päivän ruoka-annokset ei paina paljon kyllä. Eli nyt jos pitäisi tästä mahdollisimman nopeasti ottaa semmoinen selviytymispakki mukaan, niin se lähtisi ihan kirjaimellisesti tältä ylähyllyltä pakki mukaan. Ja siihen saisi tästä kasattua tavaraa. Että tulentekovälineet olisi ensimmäinen. Otetaan tuosta vaikka tikkuaski sinne mukaan. Seuraavaksi lähtisi puukko. Sitten lähtisi tästä tämä hypotermiapeite. Ja tuosta lähtisi vuorokauden ruuat mukaan. Tämmöiseen, että periaatteessa nämä saa vaikka kaikki pakattua yhteen pakkiin. Ja sitten jos haluaa juomaa kuljettaa mukana, niin tämmöisiä taitettavia juomapulloja. Sellaisen saa sujautettua tänne mukaan vielä. Ja sitten hyvän mielen suklaat siitä, niin tästäpä lähettäisiin. Sen verran tässä on tullut katsottua ympäristön karttoja, että tästä on mietitty useampikin reitti, mistä pääsee pois eri suuntiin. Kannattaa hyödyntää nämä pikkutiet, joita on lähellä. Päätiet yleensä sitten tuppaa olemaan tukossa olevia, jos kaikki pitää lähteä yhtä aikaa. Varautumisen ideaan kuuluu se, että pystyisi ennakoimaan sitä jollain tavalla. Pitää olla mietittynä vaan se varareitti, mistä poistuu pois. Ympärillä olevia riskejä voidaan vainoida ihan sillä tavalla, että menee vaikka bussiin, katsoo siinä, minkälaista porukkaa siellä bussissa on, valitsee sen istumapaikan sen mukaan, että ei mene lähelle niitä mahdollisia rettelöitsijöitä tai lentokoneessa voi valita paikkansa tietoisesti, missä on pienin riski loukkaantua. Ja sitten ihan liikennekäyttäytyminen on sellainen ihan arkipäiväinen juttu, että ennakointia, että pitää sitä turvaväliä ohjaa autoihin ja pitää myös silmät auki siinä ajellessa. Jos varautumisen kannalta ajattelee tätä, niin tässä on aika monta liikenteen solmukohtaa. Että rautatie tulee tuohon tehtaan viereen, siinä on rautatieasema ja siinä kulkee aika paljon sitten kaiken näköistä tavaraa ja myös kemikaaleja. Ja sitten tuosta kilometrin verran eteenpäin, niin siellä on sitten iso ohitustie myös ja sama juttu, että siellä liikkuu paljon kaiken näköistä. Ostoskeskukseen kun tulee, niin siitä voi tehdä aina semmoisen pikaisen silmäyksen sinne tullessaan, että missä täällä on esimerkiksi hätäpoistumistiet. Nyt just tämmönen ostoskeskus on yksi semmoinen aika otollinen paikka, missä voi esimerkiksi kaikki tartuntataudit levitä. Että
oikein helppo paikka saada flunssa vaikka. Että täällä ihmiset koskettelee kaiteita ja tavaroita ja sitä kautta se sitten voi levitä muihinkin. Ja siinä vaiheessa, kun alkaa lähestyä sulkemisaika ja kenties on pimeätä, niin yleensähän ne päihteet on semmoiset, jotka tekee vähän sitten ihmisille sitä huonosti ennakoitavaa käytöstä. Jokainen tekee se itse terveellä maalaisjärjellä sen päätöksestä. Mulla itselläni tavallaan tämmönen tutka on päällä siinä, että pidän silmät auki siellä, missä kuljetaan. Ei se oikeastaan sen kummosempaa ole. Et se ajatus käy hetken mielessä, se toteaa, että tästä ei ole mitään haittaa, niin sitten mennään eteenpäin. Eihän siinä mitään. Yhteisöllisyys on ehkä semmoinen asia, mikä näissä kaupunkiyhteisöissä on katoamassa. Itsekkyys on lisääntynyt niin paljon, että ajatellaan vaan, että minä. Et muistetaan kyllä, että mitkä on ne oikeudet, mutta ei yhtään, että mitkä on ne velvollisuudet. Tai saate sitten, että mikä voisi olla niin kuin toisista ihmistä mukavaa. Tämmöinen yleinen auttavaisuus. Jotenkin tuntuu, että se on valitettavasti katoamassa. Voi olla tämmöinen pelon kulttuuri meillä vallalla täällä. Ei kaikkea tarvitse pelätä. Asioita voi tiedostaa, mutta siinä vaiheessa, kun ne pelot lähtee hallitsemaan sitä elämää, niin silloin on oikeastaan menty jo vähän metsään. Eli jos tämmöisessä ympäristössä sattuu nyt sähkökatkos, niin silloin käytännössä varmasti liikkeet pistetään kiinni. Eli siinä vaiheessa kassakoneetkin lakkaa toimimasta. Silloin melkeinpä mennään niillä eväillä, mitä on. Jos se on pelkästään paikallinen sähkökatko, niin silloinhan se ei hirveätä haittaa. Mutta jos se on laajempi, niin esimerkiksi jotkut junat kulkee sähkön avulla. Pitää miettiä sitten se vaihtoehtoinen reitti. Ja toisaalta myös nyt kun olin luottanut siihen, että tämä lähikauppa on auki, jossa saa viikonloppuun ruuat, niin onko mulla kotona sitten jotain, mitä siellä voisi syödä sitten. Että näitä kaikkea kannattaa ennakoida. Jos ajattelee, että tulisi vaikka joku sähkökatkos, niin kannattaisi olla kotona sitten näitä retkiastioita, mitä pystyy tulella käyttämään, tai sitten ihan retkikeittimiä, että tässä on näköjään useammanlaisia. No oikeastaan mulla löytyy melkein kaiken tyyppiset keittimet itseltä, että ainoastaan tuommoinen monipolttoainekeitin puuttui. Näiltä hyllyltä lähteekin löytymään sitten jo paljon tavaraa, mitä kuuluu peruskotivaraan, eli kaikki makaronituotteet, riisituotteet ja puurohiutalleet, jauhot. Et näistä pystyy tekemään sitten mitä tahansa ruokaa ja nämäkin säilyy pitkään. Foorumilla on oikeastaan hyvin laidasta laittaa näitä aihealueita, mistä pystyy tietoa etsimään, että teräaseista, työkaluista, elektroniikasta, ajoneuvosta ja erilaisista varusteista, vaatetuksesta, suojavarusteista, kantolatteista. Ja jos haluaa sanoa, että sieltä hörhöjä löytyy, niin ehkä se on jotain sen tyyppistä, että siinä varaudutaan myös tämmöisiin ehkä ei niin todennäköisiin skenaarioihin. No kyllä ne taitaa lähteä tuolta ihan asteroidien törmäämisestä maahan niin tältä linjalta. Ja foorumi on semmoinen paikka, missä tosiaan niin jokainen on asiantuntija, että siitä askel sitten siihen todelliseen elämään, niin sitä on vaikea sanoa, että kuinka paljon sitten ihan oikeasti varaudutaan. Toivottavasti tämä foorumin suosion kasvu johtuu siitä, että ihmiset alkaisivat pikkuhiljaa ajattelemaan näitä asioita. Että yksi, mikä on voinut laukaista tätä, on nämä syysmyrskyt, talvimyrskyt, jotka on aiheuttanut sitten näitä sähkökatkoja tai sitten muita näitä vedenjakeluhäiriöitä myös on ollut. Että ihmiset rupeaa ajattelemaan sitä, että kaikki ei tosiaankaan niin kuin aina suju sillä tavalla, kun on suunniteltu. Ero tähän suomalaiseen ja
amerikkalaisen varautumiseen on ehkä siinä, että meillä varaudutaan paljon arkisempiin uhkiin ja lähdetään ruohonjuuritasolta liikkeelle. Taas se jenkkimeininki on alun perin syntynyt sen ydinsodan pelon takia. Se on sitten tuonut siihen sen oman leimansa, että siihen kuuluu myös kaikki asestautuminen ja just nämä bunkkereiden varustelut. Mutta sen rinnalle on tullut sitten myös tämmöinen vähän maanläheisempi preppaajien osasto, joka on sitten ehkä enemmän yhtymäkohtaa tähän suomalaiseen. Mutta siinäkin on se perusero tosiaan sitten esimerkiksi siinä, että kuinka suhtaudutaan ampuma-aseisiin. Amerikassa se on kansalaisoikeus ja meillä Suomessa se on puhtaasti harrastusvälineitä nämä. Meillä ei lähtökohtaisesti mitään aseita saa hankkia esimerkiksi itsepuolustustarkoituksiin. Testataanhan tässä nyt mitä tehtäisiin. Yksi esimerkki, kun sähköt katkeaa. Että esimerkiksi tällä tavalla voi toimia. Että sähköt lähtee talosta nyt. Ensimmäinen hommahan saadaan valoa lisää sitten. Otetaan sitä täällä vaikka. Niinpä! Tulkaa etsimään kynttilöitä ja... Putous oli, siinä oli just hyvä. Tulkaapas. Tuossa on valoja. Etsimään kynttilöitä. Laittakaapas noita tuonne vähän näkyville ja kynttilöitä päälle. Tietysti siinä vaiheessa, kun sähköt menee, niin kannattaa ehkä ottaa se paristoradio esille ja kuunnella, että ei vaan sitten ole sitten mitään isompaa juttua tässä alueella menossa, jonka takia ne sähköt on nyt sitten mennyt. Varmistaa se, että esimerkiksi ei ole jäänyt sitten yleinen vaaramerkki kuulematta. Sytytätkö Heidi eteiseen tuonne eteiseen sen kynttilän? Entäs nyt se ruoka? Kodassahan me voitaisiin tehdä ruoka. Kyllähän se onnistuu tietysti. Et jos pitäisi lähteä talosta mahdollisimman nopeasti, veikkaisin, että talo on varttitunnissa tyhjä. Tästä kun käskyttää osan hakemaan makupusseja, osan hakemaan kantovälineitä ja tyhjennetään hyllyjä mukaan ja ruokatavaraa, niin kyllä varmasti vartissa onnistuu. No ehkä se on jonkun sortin ammattitauti sitten, että opettajana toimii, niin totta kai sitä samaa asiaa sitten haluaa välittää muillekin. Että tosiaan näin pienillä teoilla saa sitten helpotettua elämää huomattavasti ja tehtyä sen turvallisemmaksi. Niin kyllä semmoista on sen arvoinen asia, että sitä kannattaa jo vähän huolellakin tuolla kylillä. Se oli vähän reilulla kädellä laitettu. Nämäkin tulee tässä melkoisen nopeasti. Salaatti on tuolla. Minulle on loput. Joko täällä on tavarat pakattu autoon. Joko on tavarat pakattu. Tuokkahan tänne. Ai, täällä on jo täys tohina menossa. Ruokia on varmaan tuolla repussa. Entäs ne radiopuhelimet? On. Just oli nyt. No niin. Kyllä se joka syksy tai talvi tai kun tulee tämmöinen myrsky, niin ehkä hymyilyttääkin se, että aika pienellä vaivalla pystyisi varautumaan näihin myrskyihin ja varsinkin niin kuin sähkökatkoksiin. Et se ei loppujen lopuksi vaadi niin kovin kummasta panostusta, enemmän ehkä ajatustyötä ja jonkun muutaman yksittäisen varusteen hankkimista etukäteen ja sen, että on miettinyt, että mitä siinä tilanteessa tekee. Et tavallaan se on
aika omituista, että se luonnonolot yllättää niin täysin, koska ne kuitenkin kuuluu tähän Suomen luontoon ja niitä on vuosittain. Ja toinen, mikä vähän hymyilyttää syksyyn, että talvi yllättää autoilijat. Talvihan nyt tulee tunnetusti kerran vuodessa ja ne renkaat vois vaihtaa ajoissakin. Ja Julia hattua vähän alaspäin. Hattua otsalta vähän alaspäin. Onko Pasilla mikä käsitys, että miten pitkälle, miten perille pääsee autolla? Siihen pääsee 100 metrin päähän siitä mökistä sen auton voi jättää. Mitenkään paljon mökillä on lunta tällä hetkellä? Tässä menee reilu polveen asti. Joo. No, kohta ollaan perillä. Pulkalla voi vettää osan tavarasta. Näkyykö se eläinten jälkiä täällä? Näkyy. Mitä? No niinpä on. Sitten kun lähdetään miettimään asiaa tämmöisen varautumisen ja hengissä pysymisen kannalta, niin loppujen lopuksi ne asiat ja esineet on hyvin pieniä, mitä sitten tarvii, mutta ne sitäkin tärkeämpiä. Pitäisikö mä pistää tulet tuohon sitten, kunhan tuo vähän lumet poistusta? Tärkeimmät on just tämmöiset välineet, joiden avulla pysytään hengissä tai pysytään lämpimänä, tulentekovälineet, majoitteet. Ja no oikeastaan voisi sanoa semmoisen yleiskäsitteen näille, että retkeilyvälineet on semmoiset, millä pärjää hyvin pitkään, koska ne on suunniteltu siihen, että pystyt toimimaan itsenäisesti tuolla maastossa ja koti kulkee selässä sitten mukana. Ja sitten tietysti jos ajatellaan, että se tilanne kestää pitempään, niin sitten pitää olla työkaluja ja mahdollisesti myös tietoja ja taitoja, että kuinka sitten esimerkiksi viljellä maata, saa sieltä jotain tai mistä saa ruokaa, kalastustaidot, metsästystaidot. Tuotajan tehdään rakennusta. Tuosta räämästä äkkiä. Sitten voisi tehdä sen ruoan ja sitten jälkilämmöllä tehdä siitä ne loput sitten. Perhe ei oikeastaan tätä käsitä harrastuksena, vaan ihan elämäntapana. Kaikki mikä tässä tehdään, niin sillä on joku järkiperustelu takana. Että ei tehdä pelkästään sen takia, että on mukava hankkia varusteita, vaan niillä on joku tarkoitus. Ja tehdään tuonne reikäpohjaan, niin se suohaan sitten tuo härnäkkeentö sieltä irti. Tietysti kun näitä nuotioruokia tekee, niin tulee näköjään näitä ylimääräisiä mausteita aina mukaan. Enimmät pois. Pitää olla semmoiset kattilat esimerkiksi, että ne kestää tulta. Ja tässä niin tää on ihan retkikattilaksi tarkoitettu. Ei saa olla mitään muoviosia tuossa, mitkä ottaa liekkiin. Ihan muutama vuosikymmen takaperin, niin tää oli ihan arkipäivää kaikki tämmönen, mitä nyt nykyisin puhutaan varautumisesta. Loppujen lopuksi nämähän on hyvin tavallaan vanhoja asioita, joita nyt vaan kaivellaan uudestaan, kun ne uhkaa unohtua. Ja oikeastaan niin ihan pienestä pitää ollut se kasvatusperiaate, että se ikäkauden mukaisesti tehdään niitä hommia, että mitä pystyy, niin niitä lähdetään tekemään ja harjoittelemaan. Ja että niitä osaa tehdä myös itsenäisesti, eikä tarvitsisi aina käskeä. Ihan kaikki mitä tehdään, niin sitä omaa toimisuutta ja omaa ajattelua. Siihen yritetty kannustaa pienestä pitää.
Siitä se järjestyksessä menee. Tuliko päälle? Saat siis syötyä tuota. Syöt sitä lämmintä nyt. Sitten se makkaroitahan tuossa voidaan paistaa. Tänä päivänä keskiverto toimistotyöntekijä tosiaan, jos joutuu tuonne maastoon, niin ei välttämättä ole enää edes taitoja toimia siellä. Että se oikeastaan riippuu sitten siitä omasta harrastuneisuudesta ja miten esimerkiksi perheessä on opeteltu näitä taitoja tai onko niitä muistissa enää. Että jos pelkän armeijan perusteella lähtee tuonne metsään uudestaan, niin no kyllä siellä perustaitoja jotakin on. Mutta kun näitäkin kertomuksia on, että siellä sytkärillä yritetään metrihalkoa sytyttää, niin se ei sitten anna kovin vakuuttavaa kuvaa siitä, että siellä selviytyy oikeasti myös niillä armeijataidoilla. Eikä helppo keino saada vettä on. Talvella on tehdä yksinkertaisesti vain kairanreikä ja käyttää tämmöistä kairanreikä tai vesipumppua, avantopumppua, tällä on monta nimeä, mitä tästä käytetään. Tää vaan pistetään tänne veteen ja lähdetään pumppaamaan sitten. Nyt menkää kauemmassa tulee. Siitä saadaan sitten varsin nopeasti otettua esimerkiksi sankollinen vettä, että saunavedet saa äkkiä ja sitten tää on käyttökelpoinen myös semmoisessa tilanteessa, sattuu joku poikkeustilanne, että joutuu, vedet ei tulekaan ja pitää saada pesuvettä tai juomavettä käyttöön, niin reikä jäähän, pumppu käyttöön ja okei, siinä on nyt valmis reikä, haluatko joku pilikki? Tuossa on pilikki. Siihen haluat pilikki, niin. No se metsä on ympäristönä se, joka opettaa paljon. Et siellä ollaan näitä elämän peruselementtien kanssa tekemisessä. Tulentekotaito, suojan tekeminen, ruoan juoman hankkiminen. Tuntuuko olevan kaloja? Ei vielä. No, ehkä ne on sitten päiväunina. Sivistyksen kuori on melkoisen ohut tässä loppujen lopuksi. Että 9 aterian päässä anarkiasta. Sen jälkeen nälkä sanelee sen, että mitä tehdään sitten siinä tilanteessa. Ja miten kukin käyttäytyy, niin se on aika vaikea miettiä ennakolta. Mulla on pari piikkilonkkeja tuossa mukana, jos haluat. Joo, saatte tehdä vaikka koko järven täyteen reikiä.